No niin, jos olisi sitten tervetuloa taas tänne Mad Dog Markkasen Lännen elokuvien esittelykanavalle, tänne DVD-saluunaan ja YouTuben viimeiselle rajaseudulle. Kanavalle, jossa ei turhia hienostella ja valomerkkikin on yhtä turha kuin huuliharppu ilman huulia. No niin, tervetuloa. Ja tänään ollaan osassa 86 ja elokuvissa tällä kertaa nimeltään Once Upon Time in the West, eli suomennettuna huuliharppukostaja. Ja elokuva on vuodelta 1968. Ja tämän on ohjannut Sergio Leone. Ja pääosista löytyy Claudia Cardinale, Henry Fonda, Jason Robards ja Charles Bronson. Ja musiikin on säveltänyt elokuvaan Ennio Morricone. Ja pituutta elokuvalla on noin about 2,5 tuntia ja ikäraja on 15. Noniin, tervehdys teille taas kaikille sinne DVD-saluan vierailijoille tasapuolisesti. Ajattelin tässä näin, kun tämä saluunan perinteinen kesälomakin alkaa tässä kohta hämöttää, niin laitapähän tähän kesäiseen esittelyyn jotain todella usein toivottua ja kysyttyä esittelyä. Ja kyseessähän tietenkin on mestariteos ja lännen elokuvien yksi parhaimmista ja kuuluisimmista leffoista, eli Sergio Leonen todellinen mestariteos huuliharppukostaja. Ja Ennio Morriconen musiikki tässä leffassa on myös silkkaa taikaa, todellakin maailman parasta elokuvamusiikkia. Muita parhaita mitenkään väheksymättä, siis. Ja tämän mestariteoksen ohjasi siis pakettivesteneiden kiistaton kuningas maestro Sergio Leone. Ja jos ei ole ukko vielä tuttu, niin kuukkeli kauniiseen käteenne tutkimaan. On meinaa sellainen legenda, että mun on ihan tässä rupeaa turhaan mitään speksejä heittää teille, että. Mutta tämä leffa on siis Sergio Leonen käsialaa ja se todellakin näkyy. Että rauha hänenkin legendaariselle sielulleen ja kiitokset näistä klassikoista. Ja Charles Bronson näyttelee nimetöntä miestä, jota kutsutaan myös huuliharpuksi, hänen usein suuhunsa tunkemansa instrumenttinsa takia. Mies saapuu junalla pieneen kaupunkiin tapaamaan Frank-nimistä miestä. Ja loppu on elokuvahistoriaa, ja kyllä se Bronson on taas tässä mies paikallaan mystisenä harppumiehenä. Kunnon soittoniekka ei turhia mutise, vaan antaa niin kuin soittimensa puhua. Eiks näin? Ja Claudia Cardinale näyttelee Jill McBainia, hemaisevaa kaunotarta ja entistä iloista tytsiä, joka saapuu New Orleansista junalla. Ja Claudia Cardinale on Tunisiasta kotoisin ja ollut urallaan lähinnä näissä italialaisissa ja ranskalaisissa pätkissä. Että on tää kyllä sellainen nainen, jolle ei vittuilla. Että hieno näyttelijä kaiken kaikkiaan ja ikää hänellä on mittarissa tällä hetkellä 76 vuotta. Tai onko tää niin, saasako ton naisen ikää mennä kyllä paljastamaan? No, älkääs kertoko sille. Mutta leffoja tulee vieläkin ja se on hyvä se, että loistava näyttelijä Claudia Cardinale. Ja Henry Fonda näyttelee Frankia, kylmäveristä palkkatappajaa. Ja tämä olikin aika hauska heitto Sergio Leonelta laittaa toi Henry Fonda näyttelemään tunteetonta pahista. Kun meinaan hänet tunnettiin ennen vaan niinku semmoisista hyvän jätkän rooleista ja kiltin miehen rooleistaan. Että on siinä varmaan ollut jengillä ihmettelemistä, kun leffasta selvii homman nimi. Ja Henry Fonda oli Amerikan näyttelijä, hän siirtyi yläkertaan tuossa vuonna 1982, joten restikset hänelle. Henry Fonda. Ja triviaana myös semmoinen juttu, että hänen tyttärensä oli, on myös legendaarinen jumppa Bimu menneisyydestä, eli se Jane Fonda. Että ei kun jumppaamaan vaan. Ja melko täydellisen Westin musiikin leffaan on säveltänyt legenda itse, eli Ennio Morricone. Ja on kyllä sellaista musiikkia, ettei parempaa löydy. Että kyllä se Morricone on kyllä sellainen säveltäjäkone, että oksat pois. Että terveyttä vaan mestarille vielä. Ja tupla DVDltä löytyy paljon kiinnostavia dokumentteja, joten bonuspuoli on hoidettu kunnialla tässä paketissa. Näin se on. Mutta mennään tuonne esittelykuvaukseen seuraavaksi. Ja seuraavaksi esittelykuvaus. Ja spoilereita on tulossa, joten teitä on nyt siis virallisesti varoitettu. Eli elokuva kertoo tarinan nimettömästä huuliharpun soittajasta, jota kutsutaan soittimensa takia vain huuliharpuksi, eli harmonikaksi. Ja huuliharppu saapuu sitten junalla pieneen kaupunkiin tapaamaan Frank-nimistä herraa, jota näyttelee Henry Fonda. Ja saman aikaan tämä herra Frank on paljannut roistojoukon järjestämään mokomalle turpahöyläjälle ansan. Hei, kiva homma, niistä pitää, juu. Ja huuliharppu onnistuu kuitenkin niistämään Frankin epäpätevät tunarit siinä, eli kuten sanotaan, älä vittuille muusikoille. Ja saman aikaan Frank ja hänen kumppaninsa surmaavat Sweetwater Ranch-nimisellä tilalla rauhallista elämää viettämän McBainin perheen. Ja kaupunkiin saapuu nuori Jill McBain, jota näyttelee Claudia Cardinale, joka oli tulossa miehensä luokse. Ja päästyä sinne Sweetwater Ranchille hän saakin huomata, mitä karmeita on siellä tapahtunut sillä väli. Voi helvatti. Ja sheriffi ilmoittaa epäilemänsä murhista Cheyenne-jengiläisiä, jotka pukeutuvat pitkiin ruskeisiin nahkatakkeihin.
ja he ovatkin varmaan syyllisiä, koska hei, kyllä minäkin epäilisin heitä. Ruskeat nahkatakit, se on kyllä todella epäilyttävä asuste, minä sanon sen. Ja motiivi on kuitenkin epäselvä ja Chili päättääkin jäädä asumaan sitten tilalle yksin. Ja Chayanne, jengiläisten johtaja, jota näyttelee Jason Roberts, ei ilahdu saamastaan julkisuudesta siinä mitenkään. Että häntä kiinnostaa, että kuka hänet on lavastanut ja kaverinsa sinne syyllisiksi, että mikä tämä meininki on, hä? Ja häntä myös arveluttaa huuliharpun mystinen salaperäisyys ja hänen kehnosoittotaitonsa, joten hän alkaa selvitellä äijän taustoja. Tämmönen meininki, mutta mennäänpäs tuonne triviaan sitten. No niin, ja sitten tervetuloa tänne trivia-puoleen. Eli käs elokuvan kuvattu Monument Valleyssa Arizonassa sekä Utahissa, Sonorassa Meksikossa ja Espanjassa parissa paikassa ja studiossa Roomassa Italiassa. Että siellä. Ja Sergio Leonen oli aivan pakko saada Henry Fonda tähän leffaan pahiksen rooliin, koska tosiaan Fonda oli aiemmin esittynyt vain näitä hyvisten rooleja ja Leone halusi järkyttää yleisönsä päälailleen käytyneillä rooleilla. Et ihan hyvä homma, way to go Leone. Ja Eli Wallace suositteli Fondalle tähän leffaan osallistumista, samoin kuin taas Fonda suositteli James Coburnille Leonen seuraavaan leffaan osallistumista, että aina näitä suositellaan vähän tälleen. Ja leffan tämän niin kuin surullinen trivia-osuus koskee pientä osaa leffan alussa näytelleeseen Al Mulockiin. Ja hän teki itse murhan leffan teon aikana hyppäämällä rooliasussaan majoituspaikkansa ikkunasta. Ja osa leffan tuotantoryhmää hänet näkikin tippuvan siellä omiden ikkunansa takaa, että siellä äijä meni. Että itse asiassa hän ei edes kuollut siihen tippumiseen, vaan matkalla kuoppaisella teillä. Se vei lopulta sitten miehen hengen, niin kuin, että aika brutaali ja surullinen tapaus kaiken kaikkiaan. Ja ilmeisesti syyt johtuivat siitä, että hänen vaimonsa kuoli vuosi sitten ja hän itse ajautui huumeiden maailmaan. Ja lopulta loppu on historiaa sitten, mutta ikkunasta vaan pihalle. Ei saatana. Että restikset vain tälle hienolle näyttelijälle eli Al Mulockille. Hän oli kotoisin Kanadasta ja oli vain 41-vuotias kuollessaan. Että surullinen tapaus kaiken kaikkiaan. Ja hänet voi bongata myös esimerkiksi Hyvistä pahoista ja rumista ja muutamista muista hyvistä leffoista kanssa. Ja vielä sellainen trivia, että kun tämä Al Mulock siis tippui sieltä ikkunasta ja oli vielä jotenkin niin kuin henkitoreissaan, niin ennen kuin he lähtivät sitten kuskaamaan äijä sitten lähimpään lasarettiin siinä, niin Sergio Leone juoksee perään ja huutaa, että ottakaa sen vaatteet, me tarvitaan sen rooliasu. Aika kylmää meininkiä, kun äijä just on kuolemassa ja ohjaaja samaan aikaan repii vaatteita siltä päällä siellä sitten, että tosi hienovaraista, etten sanoisi. Mutta näin se kuulema oli. Ja kun sitten Sergio Leone oli saanut valmiiksi dollaritrilogiansa, hän ei olisi elää halunnut tehdä näitä westernejä, vaan ohjata elokuvan suuri gangsterisota. Mutta sitä dollaritrilogiasta tuli sen verran kova hitti, että elokuvastudiot vaativat hänen tehdä vielä yksi lännen elokuva, ennen kuin hän saisi jatkaa niin kuin noiden muiden leffojen tekemistä. Ja tämän päivän esittely tässä nyt onkin juuri se yksi vielä. Tosin kyllä se Sergio ohjasi vielä yhden westernin lisääkin, eli There is another. Ja tämä leffa on siis Leonen toisen trilogian ensimmäinen osa. Ja toiset osat ovat Maahan senkin hölmö ja kolmas se suuri gangsterisota. Eli tässä sitten käydään niin kuin laajasti Amerikan historiaa läpi tässä trilogiassa. Eli Sergio Leonelta ensin tuli siis dollaritrilogia ja sen jälkeen olipa kerran trilogia. Että näin. Ja leffan alussa Jack Elamin naamaan pistettiin hilloa, että saisi sen kuuluisen kärpäsen sinne pörräämään äijän naamassa silleen sopivan intohimoisesti. Hillon merkistä en tiedä, mutta jotain tököttiä sen naamaan valettiin. Ja yli puolet leffan budjetista upposi näiden näyttelijöiden palkkoihin. Oli meinaa sen verran kovahintaista ja arvonsa tuntevaa porukkaa tässä leffassa. Ja intiaani nainen, joka pakenee juna-asemalta tässä leffan alussa, oli itse asiassa näyttelijä Woody Stroden vaimo, havajilainen prinsessa, Luana Strode. Ja hän ei enää näytellyt muissa rooleissa, mutta heidän poikansa Kalai Strode on näytellyt enemmänkin näissä elävissä kuvissa. Että näin. Ja tässä elokuvassa Claudia Cardinale ja Paolo Stoppa ajavat maailman pisimmän vankkuriajelun, joka alkaa Espanjasta ja päätyy Monument-valleihin Arizonaan. Joo, aika pitkä reissu oli kyllä, juu. Mitenhän se käytännössä onnistui? Ja John Landis oli yksi tämän elokuvan stunttimiehistä, että näinkin on. Ja Charles Bronsonin pääroolittama huuliharppumiehen roolihahmo pitäisi niinku olla sitten niinku inkkari. Että onhan se Bronson muissakin inkkarirooleissa ollut, että miksei tässäkin. Että ei kun solariumia vaan ukko ja ruudu eteen. Mutta hei, tämmöstä. Ja mennäänpä seuraavaksi katsomaan tämä leffa traileri, näette, että mikä on meininki tässä leffassa. Ja tullaan sitten hetkeksi tänne takaisin vielä käymään tänne takahuoneeseen. Mutta käydään katsoa nyt tämä traileri tästä nyt ensiksi nyt. Noniin, se on morjens nyt.
new life. And the promised land. Once upon a time. Marie! The widow. The land grabber. The outlaw. The gunman. The man in search of a name. No niin, se on sitten tervetuloa takaisin sieltä harppuja tihkuvasta trailerimaailmasta taas tänne DVD-salunnan kaikkea muuta tihkuvaan takahuoneistoon. Mutta sellaista meillä oli siis tässä elokuvassa, että eiköhän tuosta saanut taas vähän käsitystä tästäkin leffasta ja niin edespäin. Eli jos tämä universaali klassikko on vielä sulta jäänyt näkemättä, niin äkkiä katsomaan siitä. Tästä ei meinaa paljon enää lännen elokuvat parane. Eli musiikki on täydellistä ja maisemat sanoin kuvaamattomia ja tunnelma on vähintäänkin tapissa ja oikeastaan pari pettämä, onko tämä enää kehu yhtään enempää. Että kyllähän nyt kaikki varmaan tämän leffa jo aikuisten oikeasti on nähnyt muutenkin. Ja jos ei ole, niin heti katsomaan. Mutta yksi parhaista länkkäreistä ikinä, piste. Näin on. Mutta kattokee, ja tervetuloa taas takaisin tänne suomenkielisten lännen elokuva esittelyyn luvattuun kanavaan, eli YouTube-kanavalle nimeltään DVD Saluna. Ja meikään sitten Mad Dog Markkanen, ja toivottelen tässä hyvää juhannusta teille kaikille, ja hyvää kesää tässä myös. Että nähdään tuossa taas pian viimeistään tuossa elokuun alussa, että meikä lähtee nyt vähän niin kuin kesälomille täältä. Näin se on. Ja miten se muuten menikään homma niin kuin... ei musta tulisi huuliharppukosta ja no anyway. Se on morjens ja molskis nyt. Morjens!